No niin, Siiri tässä terve ja tosiaan kuten kuvista näette, pelin nimi, peli My Summer Car. Tosiaan mä alan tästä tekemään nyt tämmöstä pelisarjaa. Jos olette nähnyt niinku semmoista tyyppiä YouTubettajaa kuin Klapa. Niin Klapahan on tehnyt yli tuhat My Summer Car -videota. Eli My Summer Car -ideahan on se, että rakennetaan tää auto näistä osista. Tässä jaksossa olisi siis tarkoitus saada nämä osat valmiiksi. Ja sitten, eli etupää ja takapää ja sitten sisusta penkit laittaa tässä jaksossa. Ja sitten ensi jaksossa laitetaan sitten moottorikasaan. Eli tosiaan 3 tonnia rahaa, aloituskaljat, aloitusruuat kaapissa. Ja eikä tässä mitään. Tästä voitaisiin tämmöisessä eka objekti laittaa kiinni karvanopat. Nää pitää olla joka ihmisen autossa. Eli yksi objekti vähemmän. Ja otetaan valot pois. Eli aloitetaan siitä, että me otetaan täältä tämmönen subframe. Eli tämä laitetaan sitten niinku auton tänne keulaan. No, hitbox vähän huono, mutta ei aina tässä häiritä. Otetaan täältä työkalupakki. En muista tarkalleen mikä koko se oli. Oliko se 7? Ei. Näet voipi tälleen kokeilla. Se oli 10. Eli 10 menee. 10 avaimella menee tämän osan nämä kiinnikkeet. Eli muistakaa sitten myös, että täältä pitää myös kiristää noin toi yksi pultti. Ja sit muistakaa, että tosta pitää myös kiristää 10 millisellä pultti. Sama toisella puolella. Kiristetään tuosta. Ja sit katsotaan toi linja ja tuosta. Eli noin, nyt meillä on siinä subframe kiinni. Sitten otetaan työkalupakki vähän edestä. Tässähän pelissä ei siis enää ole alkuauto, eli sitä hiasaa tässä vaan PV. Ja sen hiosen saapi enolta silloin kun auto on rakennettu tiettyyn pisteeseen. No nyt kun meillä on tuo subframe tuolla kiinni, sit me otetaan täältä tämmönen osa. Ja laitetaan tietenkin tämä sitten tänne subframeen kiinni. Ja tääkin menee 10 avaimella kiinni. Noin. Sitten täällä on myös toinen tällainen, samanlainen. Tämmönen wishbone. Ja sama juttu. 10 millisellä menee kiinni tämäkin. Sitten seuraava juttu on, että voidaan ruveta laittamaan tästä tämmösiä spindle juttuja. Tai tämmönen spindle. Oota, mikä tää on? Niin, spindle. Ja tää oli muistaakseni, millähän tää oli kiinni. Otas työkalupakki tohon. Ei tarvii venkslailla ees taas. Olikohan toi 7? Ei muista. 12.
12. Joo, eli tää menee 12 kiinni, 12 millisellä avaimella. Sitten otetaan täältä tämmönen toinen spindle. Ja laitetaan tää tänne toiselle puolelle kiinni, eli vasemmalle puolelle kiinni. Ja sama juttu. Tääkin on 12 millisellä. Mä tarkistan, tuliko tää 12 millinen. Joo, 12 millinen. Ja noin. Kun meillä on sitten tuossa noin spindlet kiinni. Sitten me voidaan ruveta laittamaan disc break, eli ne on tämmöset niinku vähän niinku jarrulevyn näköiset. Mutta ei kuitenkaan. Laitetaan tohon kiinni. Ja näitä ei siis vielä laiteta kiinni. Nämähän tulee avaimella, oliks 14? Joo, avaimella 14 kiinni. Mutta ei laiteta niitä vielä. Laitetaan eka nää molemmat kiinni. Sekä oikealle sekä vasemmalle puolelle. Ja sitten ei laiteta kumpaakaan vielä kiinni. Sitten meidän pitää ottaa täältä tämmönen half shafti. Ja meidän pitää laittaa tää half shafti ekana kiinni ennen kuin me sitten laitetaan 14 millisellä toi disc break kiinni. Koska jos me laitetaan toi disc breakin pultti kiinni ennen half shaftia, niin se ei, hitboxi ei tunnista sitä. Se pitää olla auki. Millähän koolla toi oli? Joku 7, 8. Mä en legit muista. Mitä? Hetkinen. Miks näin niinku me... Se oli 9. Joo. Ja otetaan nää tälleen kiinni. Noin. Sitten se pitää täältä vielä jostain muistaakseni upottaa kiinni. Vai pitikö? En muista kyllä nyt. Ei sitä varmaan pitänyt. Eli sit laitetaan tietysti toinenkin half shafti toiselle puolelle kiinni. Ja sitten otetaan se. Ja sit otetaan se 14 millinen. Eka kiristetään kyllä. Nämä oliko se 10 vai 9? Joo, se oli 9. Eli noin half shaftin nämä pultit menee 9 avaimella kiinni. Ja sitten tää disc break, tää iso disc breakin keskipultti menee koolla 14. Noin. Sitten voitais laittaa steering rack kiinni myös tänne. Laittaa se tohon. Noin, se tulee tonne.
Eli tää menee ysillä kiinni. Ysiavaimella. Näitä Summercar-jaksoja ei välttämättä tuu niin kovaa tahtia kuin mitä Klapa näet tekee, mutta aina kun on iskeviikolla, niin silloin tulee. Iskeviikolla saattaa sitten tulla edellisenkin viikon jaksoja saadaan tehdä sitten samana päivänä. Moi! Meillä on siinä tuokin kiinni ja sitten me voidaan siirtyäkin steering rodin laittamiseen. Se menee tohonkin. Se oli koko 12. Koko 12. No vissiin se on sitten kiinni siinä sille. Paitsi mitä laittaa nämä vielä. Jouset. Strut. Oho, meni laittaa väärälle puolelle. Otetaan tuo toinenkin. Tai ei. Jousiiskari. Mikä tää siinä onkaan? Ja nää jousen kattaiskarin pultit menee täältä alta. Sinillisellä kiinni. Ja sit noi pääpultit tosta päältä meni 10. Eli 9 ja 10. 9 meni alas. 9 avain meni alas ja 10 meni sit näihin päällä oleviin pultteihin. Otetaan nyt samalla nämä pultit tästä kiinni, kun meillä tuo 10 on kädessä. Noin. Sitten me tarvitaan se 9 näihin alapultteihin. Noin. Sitten me tarvitaan se toinen steering rock tänne laittaa. Tää oli 9. Eiku eipä ollutkaan. 10. Ei oo 10. Onko se ollut? Eli koko 12 meni sitten tuo toinen tuolta. Sitten meidän alkaisi olla enää takapää. Niinku takapään nämä laittamatta. Sitten me toki vielä laitetaan vähän tuolta etupuolelta noita pullindeeruksia. Koko 12 sitten näihinkin tähän tämän kiristämiseen. Näitäkin pultteja 2 kappaletta. Tuossa toinen. Aika lailla samaa linjaa vastapäätä ovat. Sitten mennään hakemaan toinen
trial arm. Ja kuitenkin tämmöinen vasemmalla. No. Tuo pultti tuonne. Noin. Sitten me laitetaan room break. Molemmille puolille taakse omat. En jaksa kyllä nyt ravata ees taas. Joo. Koko 14 tää. Takaasa sitten. Toi takapultti. Noin. Sitten coil spring. Eli jouset. Noin. Sitten vielä shock absorber. Eli onko nämä nyt jotkut iskarit tai jotkut tällaiset iskarit, että jos esimerkiksi ajat töyssyyn, niin ei sitten satu kojat siihen töyssyyn kuin iskarit. Saada sun. Ei jostain syystä tahdo mennä. Noniin. Noin. Ja näihinkin omat pultit. Ja ne on huomattavasti paljon pienemmät. Joku 7. Kuton. Ja siis näitten iskareitten, en tiedä onko nää iskarit, mutta jotkut kuitenkin näin. Nässäkin on 2 pulttia. Tuossa 1 ja tuossa sitten heti vieressä toinen. Sitten otetaan täältä vielä toinen tämmönen shock absorber. Joo, enkku vähän huono, mutta hieno tässä häirit. Noin. Sitten me voitais vielä laittaa vähän sisustaa auton. Ja päättää tämä eka jakso kesäautoa tähän. Sitten jännitetään, eikö tää ollut 10 milli, mitä mua muistaa? Kyllä. Ja tässäkin tämä kotelossa on 2 mutteria, eli täällä hanskalla kerrossa toinen. Voitais saman tien ottaa, oliko se 7. Käännetään tää mittaristo vähän toisinpäin. Tuolta. Joo, mittaristo menee 7. Sitten viedään tämä paikalle. Tätä ei siis tarvii millään mutterilla laittaa kiinni. Voin vielä tarkistaa. Joo, ei tarvii. Noin. Sitten.
Mitäs sit laitetaan? Sit laitetaan vaikka tämä ratti ja lukko tämä juttu. Ensi jakso on varmaan joudutaan käydä ensi jakson alussa kaupassa, koska meillä nousee toi stressipalkki ja meillä ei oo tupakkaa. Tämä rattijuttukin menee sitten 2 pultilla tuolta etupäästä kiinni. Sitten vaan tarvitaan ratti. Tätä tarvitaan. Ratti tarvitaan. Isketään se tohon kiinni ja tää oli joku, oliko se 13? Se oli 12. 12. Ei ollut 11. Mitä hittoa, se oli 10. Joo, ei välillä tuo hitboxi jostain just toimi, mutta kuitenkin. Sitten laitetaan vähän vielä pikkusen vielä etupäätä. Otetaan tämmönen tänne ja pistetään nämä kiinni. Sitten kun laitetaan moottori paikalleen, niin ei unohdu kiristää nuo. Sillä ei tässä vaiheessa, kun ei moottori paikallaan, niin se ei haittaa mitään. Että me kiristetään nää nyt kiinni, koska se moottori menee paikalleen silti. Ja noin. Sitten laitetaan vielä pari juttua kiinni. Sitten ollaan saatu autoa tehty siihen malliin, että on ensi jaksoon hyvä jatkaa ja sitten tähän lopettaa. Enemmän tommonen samanlainen pikku tämmönen. Ja noin. Sitten me ei vielä laiteta kiinni. Laitetaan se jossain myöhemmin. Sitten tämä pitäisi tänne laittaa. Millähän koolla nämä mutterit menee? Aika pieni, varmaan 5. Joo. Vitosen mutterit. Noin. Nyt me ollaan saatu aika hyvälle mallille tätä autoa. Periaatteessa voitaisiin vielä penkit laittaa, mutta okei. Tähän sille, että laitetaan vielä penkit ja sitten päätellään tämä jakso tähän. Ja saadaan nämä penkit. Noin, menihän se.
olla 7. Nää penkit. Ei. 8. 9. No 9. Mennään laittaa täältä puolelta toi 1 mutteri tuolta kiinni. Voidaan laittaa vaikka takapenkki tästä vielä kiinni ja 1 etupenkki. Tosiaan en tiedä, että huomenna saattaa tulla vähän pitempääkin videoa. Tästä videosta saattaa ehkä venyä ehkä varmaan puolen tunnin pituinen, mutta se ei haittaa yhtään, vaikka se nyt venyy puolen tunnin videoksi tämä, mutta toki vähän saan leikattua tätä videota sitten aika paljon tuolla. Muuten, että joo. Ei silleen mitään hätää. Ja noin. Eli siinä auto saatu siihen malliin ja aika siinä sitten muuta. Otetaan tästä semmonen hieno kuva vielä. Noin. Joo. Kiitos ja me nähdään huomenna. Tai jatketaan huomenna ja muistakaa tykätä, tilata kanavaa. Me nähdään huomenna.